Moikka ja tervetuloa Kauneustuben kanavalle. Mä olen Ella-Martta ja tällä videolla mä näytän teille kolme tämmöstä mun ihan perusiisiä hiusluukkia, mitä mä tykkään pitää klipsipidennysten kanssa. Jos teitä kiinnostaa, niin jatka katsomista. No niin, eli ihan ekaksi aloitetaan silleen, että harjataan meidän hiukset. Ja tosiaan mun hiukset on vähän rasvaset, koska mä en todellakaan pesä niitä joka päivä. Mut se ei haittaa mitään, koska vähän tulee tosiaan pipo vielä päähän, niin sillä ei oo väliä. Ja sit mä teen mun jakauksen. Ja mä teen vähän silleen, että mä laitan sen jakauksen niinku... Tai että mä tältä puolelta otan hiuksia vähän enemmän tälle puolelle, koska tää puoli on ihan raiskaantunut, joten tää puoli on noin puolet ohkaisempi, mitä taas tää puoli. Joten ja tosiaan kun tulee se pipo päähän, niin se ei näy sitten. Ja tosiaan mä en laita niin kuin tänne ihan tänne alas pidennystä, koska kun tosiaan me laitetaan letille tää tukka, niin sehän sitten näkyisi sieltä vähän silleen rumaasti. Niin sen takia. Ja mä tuperaan aina vähän tätä tukkaa täältä, niin mä laitan nää pidennykset ihan vaan just siksi, koska ne muuten hetken päästä mä vähän vetää sen ja ne lähtee niin kuin sen silien tien, joten siksi mä tarvitsen tätä vielä tuperaamista tähän. No sit vaan nakataan päähän. Sit mä otan tämän kolmen klipsin osian. Ja nakkaan senkin vaan suoraan tähän. Niin kun, tähän tulee näitä tämmösiä koloja, mihin mä sitten niin kun asettelen nää. Toivottavasti nyt näette jotain. Ei tarvinnut mitenkään tosiaan nätisti. Ja sit mä pyrin laittamaan enemmän tänne niin kuin ylös, koska mulla on tosiaan niin lyhyt tää tukka, että sitten niin kuin mahdollisimman vähän sitä lyhyttä niin kuin tulee sitten esiin. Nakkaan tähän noista kahden klipsin osiot. Ja sitten toisen kahden klipsin osion tänne toiselle puolelle. Sitten mä laitan vielä tänne taakse ton viimeisen ton kolmen klipsin osion, koska mä nyt päätin, että mä haluan kuitenkin sit laittaa sen myös tänne, koska musta tuntuu, että tästä tukasta ei tule tarpeeksi paksu. Sitten mä vähän kokeilen, että onko nämä noin suurin piirtein saman paksuset. Sitten mä pistän tämän toisen puolen valmiiksi kiinni. Ja sitten tällähän mä myös teen mun hiukset, jos mä haluan ne vaan kahdelle pompulalle ja laitan myös silloin pipon päähän, että ihan sama metodi silloinkin. Mutta se oli niin, se olisi ollut vähän liian yksinkertainen, että mä en sitten tee Sitten tietenkin ihan silleen normaalisti vaan letitetään ihan perusletti. Sitten mä otan tämmösen nano, mikä tää on? Invisible nano kokonen. Tietenkin tässä voi käyttää myös hyvin jotain kumilenksuja, mutta mulla ei ole sellaisia. Ja nää ajaa ihan hyvin asiansa. Nyt mä tietenkin vähän pikkusen, ihan sille vähän vaan vetelen. Varsinkin täältä alhaalta.
Ja tästä mä en kauheasti kehtaa, koska sit mä vetelen noita mun omia hiuksia täältä vaan kokonaan pois. Sitten mulla tosiaan on näitä lyhyitä hiuksia täällä, niin mä laitan tämmösiä pinnejä. Tämmösiä ihan perus. Mä nakkaan ne niinku jonnekin niinku suurin piirtein tähän kohden, koska ne saattaa lähteä tuolta ja näin ne pysyy paremmin. Elikkä tämmönen tosiaan on tää ykkösluukki. Todella yksinkertainen ja todella helppo tän pipon ansiosta. Et jos mä en käyttäis tää pipoa, niin sittenhän mä joutuisin laittaa ihan eri lailla nää pidennykset. Mut koska mä tykkään pitää pipoja, niin tää on oikein hyvä mulle. Mut joo, tää oli tosiaan tää luukku ykkönen, et mennään seuraavaksi kakkoseen. No niin, ihan ekaksi jaetaan noi hiukset ja pistän tosiaan ihan tahallani tolleen aika ylös ja jätän tonne alas aika paljon tota hiusta, että sitten ne klipsit ei sitten näy. Ja tosiaan totta kai tupertaan hiukset, että ne ei lähde sitten päästä kesken päivän. Ja nyt mä laitan tommosen kolmen klipsin osion ensin tonne taakse. Ja tosiaan mä laitan sen tolleen niinku väärinpäin, koska tosiaan kun nuo hiukset menee tässä lukessa tolleen niinku ylös pompulalle, niin sitten se on paljon kätevämpi, kun laittaa tolleen toisinpäin ton klipsin tai ton osion. Ja tässä kohtaa mä nyt laitan sit vielä tommosen kahden klipsin osion tohon. Elikkä tolta näyttää. Ja sitten tehdään vielä yksi tommonen, tai jaetaan tatukkaa vielä. Ja sit tottakai taas tupertaan ja laitetaan tommonen kolmen klipsin osio ja sekin myös väärinpäin. Eikä tuolla tosiaan näyttää. No niin, ja sit mä vielä jaan hiukset vielä yhden kerran. Ja laitetaan tietenkin tuo ihan etumainen tukka tuosta kiinni, että nähdäänkin jotain. Ja sit laitetaan yksi tommonen kahden klipsin osio, mut se laitetaan ihan oikein päin sitten tohon. Ja sit mä päätin, että mä haluan vähän lisää tukkaa, joten mä laitoin vielä tonne aika alas kaksi semmoista yhden klipsin osiota, koska ne ei niin kuin näy silleen hyvin tuolta, joten noi sopii hyvin tonne ihan alas. Tai ei niitä nuokat ihan alhaalla ole, koska tästä tukkaa vähän olla tuolla. Ja sit harjataan hiukset ja laitetaan kiinni ihan niin kuin miten sä ponnarin yleensä laitat. No ja sit vielä katsotaan, että se näyttää siistiltä ja että ne klipsit ei tosiaan näy tuolta. Ja sit tosiaan vaan tukka vaan pompulalle. Sitten kun mulla on tommosia tosi lyhkäisiä hiuksia, niin mä laitan ne vielä pinnillä kiinni. Mä tosiaan kasvatan osan noista tosta mun siilestä takaisin, joten sen takia mulla on tommosia tosi ohkaisia tuolla sivuilla. Ja tässä on nyt tää valmis lopputulos, että tää on tommonen tosi yksinkertainen ja helppo, tämä pidän yleensä töissä. Ja mennään seuraavaan luukkiin. No niin. Ihan ekaksi tietenkin harjataan tää reukka. Tässä luukissa mä laitan mun ripset. Siis pidennykset silleen mahdollisimman alas, koska tänne ylös pitää saada tilaa. Aloitetaan tuperaamalla täältä alta, koska yksi osio tulee ihan tänne alas, jotta nämä alimmat lyhkäiset hiukset ei sitten näy. Ja sit koska toi yksi osio tulee suoraan tähän ylös, niin mä tuperaan myös. Sitten mä otan tämmösen kolmen klipsin osion. Ja tää on tämmönen mun alin osio, minkä mä laitan aina alas. Koska mä oon leikannut tätä vähän lyhyemmäksi, että se ei niin kun erotu silleen rumasti
muista pidennyksistä. Ja tosiaan tämän mä laitan silleen samalla tavalla kuin mä laitan laitoin siinä, missä mä laitoin hiukset niin kuin ylös pompulalle, niin mä tämän klipsin laitan silleen päin. Sitten mä otan tän mun 4 klipsin osion, niin sen mä laitan suoraan niin kuin vaan tähän. No niin, ja sitten otetaan toinen osio. Seuraavaksi mä otan 2 tämmöistä 3 klipsin osiota ja laitan ne tänne. Mä en ihan hirveän tähän niin kuin eteen laita, jotta ne ei sitten näy sieltä. Eli tähän kohtaan sitten tää niin kuin jää niin kuin ylös. Nää loput mä sit vaan tuperaan silleen, että ei näy nuo klipsit. Ja sit, koska mulla on täällä näitä tämmösiä lyhyitä hiuksia, mitkä tulee näkyviin, niin mä otan nää yhden klipsin osiot ja laitan ne niinku tonne vähän korvan yläpuolelle. Eli jos sit tuperaan myös senkin. Tosiaan tämä yläosa tehdään ihan itse asiassa samalla lailla kuin siinä viimeisimmässäkin. Eli mä otan tämän yhden 2 klipsin osion. Ja nakkaan sen tuohon. Sitten otetaan toinen. Sitten tuperataan täältä, että ei sit näy noi klipsit. Tää on vähän enemmän semmonen tukka, mitä mä tykkään käyttää, kun mä lähden ulos. Mutta kyllä mä tykkään pitää myös ihan töissäkin. Tai jos mä lähden kaverin kanssa vaan muuten vaan tekee jotain. Että normaalisti mä vähän kiharran näitä latvoja, mutta koska tuolla ulkona on nyt ihan hirveä keli, ja mä oon muutenkin menossa vaan töihin, niin mä en jaksa vaivautua, joten tää vaan nyt näyttää tältä. Mutta toivottavasti piditte tästä videosta. Jos et ole vielä tilanneet Kaunostupeen kanavaa, niin tilatkaa ihmeessä. Mulla ei nyt sen enempää. Moi moi!